Joo, All right. No niin, se on tuolla lattialla. Flös! Joo. Noniin, vedetään nyt kunnolla. Mutta ei vielä innostuta liikaa, vaan aika vaimeita tommoista. Tulee yli. Mitäs si? Hyvä jätkä, vittu! Ai vittu, kun ei ole ehkä toi laiha ja jätä rauhkana, hyvä jätkä! Ai vittu! Jätkäs hyvä! Oi! Ai vittu, nää rauhko jätkä ja pitu rauhko jätkä! Kyllä naurattaa, saatana! Oli hyvä. Hei, mulla tuli mieleen. Vedät sillä, ai vittu, nyt mulla tuli paskat housuun. Sä oot niinku oikeassa elämässä käy vitusti riteempi jätkä, kun nää kaikki mun on ihan oman. Ai vittu, mulla on kurkku ihan paska. Hyvä kipeä, jees! Vittu kipeä on kyllä mun lempuri aamu, ei saatani, joo, kyllä vittu, mä vittu vedän käteen aina kotona, en katso kipeä, oi vittu, mä hyvä. Mä uskon, että sä teekin niin vittu. Peilin edes. Lakkaa sitä patke! Lähä puukolla viiltoo! Ville! Ville vielä vähän potki päähän! Jaa, hyvä jammu! Kotoita pakettilauta ne kavereita tänne vielä hakkaa sitä. Laitaan pakettilauta ne kavereita vielä hakkaa sitä lisää! Vettä, tää on hauskaa! Lähdään tämän pelliin mukaan stokalle! Jammu, eikö sulla ole mora? Laina multa! Mulla on! Mulla on mora, jammu! Tuu laina! Vettä! Hauska sarja! Ai! Tapas se!
Kai sinä tulit nyt naisen taulun. Joo, kyllä tuli, kyllä tuli. Mitä mä olin just takia, kun sä eväsit?